pitkä kuin mahdollista. Yritetään tästä, koska tilanne on tasan. Voittoheittoa ja Kouvoille jää silloin noin 8 sekuntia yrittää tasoittavaa. Tai sitten voittoheittoa, kummi tahansa. Nyt lähtee Hamilton ajamaan, Sydämällä kaadistaa. Molemmat takamiehet prässäävät. Ja Virhe kyllä, Gillisin 5. Gillisin 5. virhe. Eikä Gillis protestoi sitä, se on selkeä tuo virhe. Joukkueen virheet ovat 3-6 tällä hetkellä, onpa kiihkeä. 4. finaali, 18,3 sekuntia on otteluaikaa jäljellä. Phil Gillis sivuun ja 4 virheen rasittava Philip Jones tulee hänen tilalle. Eikä ole joukkueen virheet täynnä, eli 18,3 sekuntia aikaa, niin kuin kuvaruutu näyttää. Pelitilanne tasan, Honka pitää noin, sanoisin, tuommoinen 15, vajaa 15 sekuntia yrittää pitää pallon hallussa ennen ratkaista. Tämä on kupletin juoni tällä hetkellä. Katsotaan mennäänkö jatkoille vai Hamilton, kun ratkaisee hyvä blogi ja Anttena taistella Laaksonen hänestä ollaan kädessä kiinni. Ja nyt täytyy tehdä voittokori vielä, tuleeko sitä, onko se tuossa? Phil Jones kun ratkaisee, mutta ei sanota vielä. Nimittäin Honkeen tulee nyt, törmätään hirmuisesti. Nyt on tulista temperamenttia, sitten saa virheen. Mutta se on voittokori, veikkaa. 6,4 sekuntia. Se oli 3. Se oli 3, 6,4 sekuntia ja otteluaikaa jäljelle. Kouvout johtaa tuolla EU-pelaan Philip Jonesin loistavalla heitolla 75-72 ja pallo viedään sivun rajalle ja Piipari näyttää aika lisää. Sommeri soi ja Piipari ottaa viime hetkellä aika, niin se on kunoutua, mutta hän juoksi äkkiä sinne sormi pystyssä kämmentä vasten aika lisää. Minä kritisoisin tässä aika lisän ottamista. Siellä ei joukkojen virhe tänne, että Honka voi sopia miten hyökätään. Elikkä 6,4 sekuntia nyt aikaa Hongalla hakea 3 sisään ja viedä tämä jatkoajalle. Miten hän tuo pelaa? Kenelle veikkaat, että Roopelle, kun sitä yritetään nyt sitä? On siinä paljon vartijana se joku, jonka käsikään. Siellä on 2 vaihtoehtoa, emme kuule nyt Hongan aika lisää. Mutta veikkaat on Mäkelä Hamilton 6,4 sekuntia on hyvän aikaa, että pallo täytyy eka saada takamiehelle. Siinä ei paljon aikaa syötellä. Onhan jännittävä tilanne ja kyllä täällä yleisökin on, siellä on puolet yleisöstä jo seisoo tällä hetkellä. Phil Jones, tuossa on tuo kylmäpäinen ratkaisu, erittäin raju. Ja hidastushan kertoi sen, että hän ponnittaa viivan takaa. Sukkana sisään ja yleisö mylvii, täällä on infernaalinen meteli. Kipukynnys kohta ylitetään, hyvä että on headsetit päässä ja nyt tullaan kentälle ja ratkeako Suomen mestaruus tänään vai eikö se ratkea, mennäänkö tässä kenties jatkoajalle. 6,4 sekuntia on taulussa aikaa ja näin lähtevät viimeiset sekunnit kulkemaan. Hamiltonille sitä ratkaisua pelataan, jalka viivalla, 2 tulee jos tulee, eikä sitä tulee. Ja Sommeri soi ja yleisö ryntää kentälle. Ja ottelu on päättynyt, se on päättynyt Kouvojen voittoon. He ottavat toisen Suomen mestaruuden sitten kevään 95. Tiukan ja hienon 4. finaalin päätteeksi numero 75-72.